Tikkurilan kirkon nimestä pidetty nimikilpailu on päättynyt. Uudeksi nimeksi valittiin Tikkurilan kirkko. Yksi nimiehdotuksista oli Kolmiokirkko. Juuri tulleen tiedon mukaan ehdotuksesta kuitenkin luovuttiin, koska pääkaupunkiseudulla edes Jeesuksella ei ole varaa kuin kaksioon. Vantaan seurakuntien viestintäpäällikkö kommentoi, että Tikkurilan vanha kirkko oli nimeltään Tikkurilan kirkko, joten ihmiset ovat jo tottuneet siihen. Juuri tulleen tiedon mukaan käytäntö, jossa uudesta äänestetään, mutta vanhalla jatketaan, tunnetaan myös nimellä Valko-Venäjän vaalit. Viime viikonloppuna Petteri Orpo kukitettiin jatkamaan kokoomuksen johdossa. Juuri tulleen tiedon mukaan Orpo kiitteli luottamuksesta, mutta muistutti, että kukkien lisäksi hän tarvitsee myös mehiläistä. Linjapuheessaan Orpo arvosteli hallituksen talouspolitiikkaa sanomalla, ajamme päin seinää ykkösluokassa. Juuri tulleen tiedon mukaan vihreät ovat kommentoineet, että nyt Orpo meni liian pitkälle. Jos jollain mennään päin seinää, niin se ei ole ykkösluokassa, vaan 3 000 sponssi helkamalla. RKP:lle on ihan sama, kunhan seinä kuulutetaan myös ruotsiksi. Nästa väggen. Helsingin Sanomat kertoi tiistaina, että V-kirjaimen muotoisen matkustajakoneen prototyypillä on tehty ensimmäinen onnistunut koelento. Juuri tulleen tiedon mukaan aikaisemmin V-mäiselle lennolle on päässyt ihan vaan ottamalla lapset mukaan. Juuri tulleen tiedon mukaan kotimainen lentoyhtiö Finnair sen sijaan on hakenut inspiraatiota lähinnä kirjaimista Y ja T. Perussuomalainen europarlamentaarikko Laura Huhtasaari avaa uutuuskirjassaan uskoaan ja kertoo, kuinka hän sai taksin rukoilemalla. Juuri tulleen tiedon mukaan Bernerin taksiuudistuksen jälkeen se, että taksia joutuu rukoilemaan, on täysin normaalia. Juuri tulleen tiedon mukaan korona pääsi karkaamaan helvetistä maan päälle, koska Jumalalla oli vaan kiire hoitaa taksi Lauralle. Huhtasaari kertoo kirjassaan myös tienneensä Donald Trumpin valinnasta presidentiksi etukäteen, koska oli kuullut asiasta profetiaan, eli jumalallisen ilmoituksen. Juuri tulleen tiedon mukaan kaikki, jotka on seuranneet kansainvälistä politiikkaa viime vuosina, tietää, että Trumpin valinta ei ollut jumalallinen väliintulo, vaan pirun huono idea.